Hei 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 tyypit, miten menee? Joo, ei ollut mun aloitus. Ja arvatkaa, kenen aloitus toi oli. Enkä mä edes osannut tehdä sitä. Tosiaan mä kuvaan mun uudella GoProlla tämmöstä testivlogia teille eka. Et mä katon silleen, että missä kohtaa olisi hyvä pitää tätä kameraa ja sen sellaista. Mutta mä oon keksinyt ihan sikahyvän aamupalan. Tai en tiedä, onks mä keksinyt sitä, mutta kuitenkin. Tää ei ole ehkä ihan terveellisimmästä päästä, mutta tässä on niinkun pahdetut leivät, sitten on jotain kinkkua, mitä toi, onks toi kinkkua? Kinkku joku semmonen, sit mä laitoin juustoa, salaattia ja salaatin kastiketta. Toi salaatin kastike oli hyvä lisä. Ja sit toi kinkku on vähän semmonen niinku antaa makua ja sitten toi juustokin on hyvä. Kun siskon seuraksi tänne olemme Lielahdassa. Niin Lielahteen kattelee vähän sille noit molarihanskoja säpään, kun sekin aloitti maalivahtitouhut. En tiedä mistä sai innostuksen, kumma. Ei, mihin me ollaan menossa? Missä se on? Se sporttia Pekka kyllä näkyy. Tässä on löytötavaratauko. Tuolla! Niin joo, kun me tullaan täältä suunnasta. Mä muistin, että me tullaan tuolta suunnasta. Me niin tultiin XS. Ollaan edelleen Lielahdassa. Ollaan varmaan katsotaan vähän säpäkamoja. Mutta tuolla on kyllä noita NHL, noita käppejä. Kun mä ajattelin, että mä haluaisin Boston Bruinsin käpin ensi kesälle. Kun vois sitten, kun menee tuo golfaan, niin sit jos näkee vaikka Tuukka Raskin, niin pyytäis vaikka jonkun nimmari. En mä kyllä oikeesti uskalla, mutta tälle kyllä varmaan on Boston Bruins. Tuolla on jotain keltaista. Siellä on Bruins-käppi. Nyt me ollaan täällä Lielahti-keskukseen tultiin. Mä en tiedä sanoinko mä sen jo. Tultiin käymään Prismassa, kun me eikä piti mennä niinku kahville, mutta me ajateltiin, että jos me ostettaisiin täällä jotain kivaa semmoista niinku herkkuu tai jotain kahvin kanssa ja mentäisiin sitten kotiin kahville. Ja mä ajattelin nyt etsiä täältä eka nasuja. En tiedä semmosia tosi isoja pihmoleluja, koska yleensä niitä on Prismoissa. Kautta jos mä löydän. Porisen takana tultiin kotiin ja kerroks mä, joo, mä kerroin sen jutun, joo, niin. Me otettiin tuota Prismasta vähän tämmöstä niinku kahvievästä. Ja miten näkyy, mutta suklaahippukeksit, ne on parhaita keksiä ikinä. No niin, kello tulee varttivalle 6 ja sisko lähti tuossa, niin mä hetkeksi aikaa pelaan GTA:ta. Mä en tiedä miten tää muuten näkyy täällä valossa, koska tää kamera vaatii aika paljon sisällä valoa ja täällä on vähän hämärää. Mutta puolelta alkaa noi SM-liigapelit, niin siihen asti mä pelaan joku 45 minuuttia. Aika tosiaan SM-liigapelit alkoi, mutta mä en mene vielä katteen, koska tulin syömään soppaa ja sitten tää mun aamuinen herkkuleipä.
se on hyvää. Ja mä ajattelin, että voisin katsoa tässä samalla jotain tube-videota, jossa on tullut uusia. Toivottavasti on tullut, katsotaan. Joo, on tänne vähän tullut. Mä aloin katsoa näitä videoita ja syön. Mä tulin nyt hetkeksi koneelle, kun 8:00 alkaa ohjelmia, niin mä haluun sitä ennen ehti editoimaan yhden videon. Ja kattokaa, mitä mä arvon tekee. No en tiedä, miten se näkyy, kun mä en oikein vielä tiedä, miten tässä kamerassa näkyy, mutta tietää, mikä tuo on. Mä haluaisin ton romanin, niinku ton romani, okei, se kuulostaa romani, mutta roman, niin haluaisin niitten ton hupparin. Ja mä olin silleen, että pitäisikö niinku joku viikko sit mä olin silleen, että pitäisiköhän mun ostaa jo, koska ne menee oikeesti loppuun kohta. Sitten mä menin tänne kattoo, että joo, musta, joku musta, sit medium. Loppuun myyty. Mut mä en oo ihan varma, että niin mä en oo ihan varma, kun mä oon kattonut videoita ja mä en ihan kaikkea kuitenkaan enkustakaan ymmärrä, niin mä en oo ihan varma nyt, että onko niillä tullut vielä uusia huppareita myyntiin vai onks niillä tullut vaan niitä teepaitoja, koska katsotaan tää naisten teepaita. Vaikka musta ja medium. Okei, sitä on jäljellä. Niin pitäisikö mä vaan elää siinä toivossa, että ne ei oo ehkä vielä laittanut uusia huppareita myyntiin? Mä en saa päättää, mikä kahvimunkin mä ottaisin. Koska täällä on vaan tämmösiä pitkiä. Mä haluaisin joku sellaisen lyhyen, koska siis niinku matalan, kun mä en halua juoda ihan hirveästi. Mä otan tän. Mulla on muuten taas hanskat kädessä. Mutta mä otan tämmösen. Toi on ihan tarpeeksi matala. Kun mä join tänään yhden kupin, mä en oikein voi juoda kuin yhden kupin, kun 2 kuppia päivässä maksimissaan, niin kello on 10 ja mä en kuvaa enää tänään mitään, muutenkin tää loppu on ehkä mennyt vähän tälleen. En tiedä. Mä muokkaan vaan. En mä muokkaa muuten mitään. Ei kun muokkaan vaan. Mut joo. Nähdään sitten todennäköisesti seuraavassa vlogissa. En tiedä. Hei hei!